Kööpenhaminassa on siivottu toisen mellakkayön jälkiä ja varauduttu uusiin levottomuuksiin. Kaduilla oli päivän mittaan tuhansia ihmisiä, joukossa nuorisoa tukevia aikuisia. Paula Tiessalon raportti Kööpenhaminasta. Kööpenhaminan kaduilla väisteltiin romuja edellisyön jäljiltä. Poltetut autot ja roskakorit sekä rikotut ikkunat saivat kaupunkilaiset hämilleen. I think you should try to discuss it and not fight about it. It's very scary to see young people acting like that. It's very scary. It's the new culture. If you like it or not like it, but it's a new culture of the youngsters. Torstaina nuorisosta tyhjennetyn kiistellyn nuorisotalon edusta on tarkasti vartioitu. Aktivistit käyvät paikalla ja muistavat taloaan kukkakimpuin. Kiistan kohteena oleva Ungdomshuset ei ole pelkkä nuorison kokoontumispaikka. Siitä on kehittynyt myös monipuolinen vaihtoehtokulttuurin keskus. Siellä nuoret ovat saaneet purkaa tunteitaan taiteen keinoin, mutta kun keskus on nyt suljettu, tunteet purkautuvat kadulla. Why is Ungdomshuset so important? Well, Ungdomshus is like our home where all the people meet and have some fun. Tanskassa on vahva mielenosoitusperinne. Suvaitsevaisuus ja itsemääräämisoikeus koetaan niin tärkeinä, että niitä puolustetaan vaikka väkivaltaisesti. The politicians must solve this problem. That is to say, they must give the young people a new house, because otherwise this movement will go on demanding such a house. Illansuussa Kööpenhaminan kaupungintalon edustalle kokoontui 2000 ihmistä valmiina 3. mielenosoitusiltaan. Poliisitoimia on kiristetty yhä, 600 ihmistä on pidätetty 3 päivän aikana. Aktivistit eivät kuitenkaan helpolla lannistu.